Nyt on vieraana nainen, jonka suuri intohimo on Euroopan unionin kehittäminen. Tervetuloa Aura Salla. Olet lokakuun alusta johtanut Euroopan komission puheenjohtajan Jean-Claude Junckerin strategiakeskustaa, tai siis ollut siellä neuvonantajana, et nyt ihan vielä johtamassa. Onnea uudesta työpaikasta. Kiitos kovasti. Niin tosiaankin, olet ollut siellä strategiakeskuksessa nyt eräänlaisessa ajatushautomossa sen noin kuukauden, ja sitä ennen olit Suomen komissaari Jyrki Kataisen kabinetissa. Mitä tuo uusi työ pitää sisällään? Se on hyvin mielenkiintoinen paketti. Täytyy sanoa, että tässä ensimmäinen kuukausi on ollut aikamoista opettelemista, mutta mulla oli ensimmäisenä tehtävänä kirjoittaa tälle ajatushautomolle uusi viestintäsuunnitelma. Ja se ainakin tuntui menevän aluksi maaliin, ja nyt on sitten se vaihe, kun aletaan toteuttamaan. Se pitää sisällään sitä, että me ollaan kiinni päivän politiikassa. Me ollaan hyvin vahvasti tekemässä sitä, mitä komissio viikoittain politiikassa tai poliittisesti päättää ja tekee. Tehdään sitä valmistelutyötä, nopeita strategiapapereita, nopeita poliittisia papereita. Mutta se, mikä sitä tekee äärimmäisen mielenkiintoinen, on se, että me katsotaan myös tulevaisuuteen. Meillä on noin 30 neuvonantajaa ja analyytikkoa ja sitten meitä tiiminvetäjiä, ketkä sitten mietitään niitä linjoja vähän jo pidemmälle. Eli esimerkiksi ensi keväänä on tämä suuri Rooman konferenssi, niin katsotaan jo niitä teemoja, mitä komissio siellä tulee nostamaan esiin. Kuinka lähellä Jean-Claude Junckeria siellä työskentelet? Me ollaan siinä ihan kabinetin kyljessä, eli käytännössä komission yläkerrassa 12. kerroksessa, eli hyvin, hyvin läheisesti. Sanotaan näin, että me ollaan eräänlainen kabinetin jatke sinne. Mutta siinä mulla on ehkä semmoinen ajatus, että olisi hyvä olla myös läheisessä yhteistyössä muiden varapuheenjohtajien kanssa ja komissaarien kanssa, koska tämä on kuitenkin tiimityötä mitä suurimmassa määrin. Myös heihin haluat olla yhteydessä. Miten tuollaisiin töihin päästään? Pyritkö sinne strategiakeskukseen? No sanotaan näin, että tämä on tämmöiselle eurofiilille niin unelmien täyttymys tämä työ. EU ei ole mulle työ, se on mulle elämäntapa. Tämä on sitä, mitä suurimmissa määrin. Mutta kyllä nämä tehtävät on sellaisia, että minä kehottaisin ja kannustaisin kaikkia nuoria, ketkä haluaa EU-uralle verkostoitumaan, olemaan kielitaitoisia ja olemaan rohkeita. Meillä on äärimmäisen fiksua porukkaa tuolla ja monet on lukenut pitkän matkan ja pitkän tien päästäkseen EU:n huippuvirkoihin, mutta se mikä sitten loppupeleissä tuntuu myös ratkaisevan on se, että kohtaa ihmisen ja on rohkea verkostoituja. Mitenkä, kerro vielä, kuinka sinne päästään? Onko se niin, että kutsutaan vai haetaan? No tähän tehtävään kyllä kutsuttiin. Joo. Eli tämä on tämä meidän ajatushautoma, strategiakeskus, sellainen, että monet sieltä on ihan käsin poimittuja huippuasiantuntija omilta aloiltaan. Että esimerkiksi meidän lakiyksikköä vetävä tiiminvetäjä niin on tuolta Berliinin yliopistosta EU-lakia siellä yksikköä vetänyt. Eli ne on hyvin tällaisia mietitty näihin rooleihin sopivaksi. No Brexit on varmaan siellä puhuttanut valtavasti ja vaikuttanut myös jossain määrin mielialoihin. Mitä itse ajattelet Brexitistä tällä hetkellä? No meidän pitää muistaa, että Brexittiähän ei vielä ole. On vasta kansanäänestys asiasta Britanniassa. Siinä vaiheessa, kuten artikla 50 todennäköisesti ensi keväänä otetaan käytäntöön, niin sen jälkeen mietitään sitten sitä, että miten Brexit tulee vaikuttamaan. Ja oikeastaan nähdään se, että miten Brexit tulee vaikuttamaan. Nämä vaikutukset tällä hetkellä on vasta ennakointia siitä, että mitä Brexit mahdollisesti tulee tarkoittamaan. Nyt on puhuttu viime aikoina paljon siitä, että näyttäisi siltä, että Britannia on menossa kohti niin sanottua kovaa Brexittiä, eli sitten myös irtoamassa yhteys sisämarkkinoilta. Miltä tämä kuulostaa? Meidän puheenjohtaja on minusta käyttänyt tästä hyvää termiä, että rusinoita ei voi poimia pullasta. Jos halutaan olla sisämarkkinoilla, niin silloin on äärimmäisen tärkeää myös taata vapaa liikkuvuus, koska se on yksi EU:n perusarvoista. Näin. Katsotaan, kuinka siellä siinä suhteessa käy. Myös sekä euroalueella että Suomessa talouskasvu on ollut viime aikana aika kituliasta, aika hidasta. Kuinka siihen saataisiin vauhtia? Erittäin hyvä kysymys. Täytyy sanoa, että eilen tuli viimeiset Eurostatin tästä lukemat ja talous kasvaa. Se kasvaa hitaasti, mutta varmasti. Ja mä oon ihan samaa mieltä siitä, että sitä tulee kiihdyttää. Investoinnit on semmoinen kohta, mihin meidän pitää ehdottomasti kiinnittää huomiota. Ja se, että meidän yritykseen kannattaa kasvaa Euroopan markkinoilla. Tällä hetkellä pitkäaikaisen rahoituksen takaaminen kasvuyrityksille on ehdottomasti semmoinen, mihin pitää kiinnittää huomiota. Innovaatiot. Me ei oikeasti pärjätä meidän vanhoilla mantroilla. Me tarvitaan innovaatioita Eurooppaan ja siinä tutkimus, kehitys ja siihen satsaaminen on ihan avainasemassa.
Olit myös sitä mieltä, että olemme liian riippuvaisia pankeista rahoituksen suhteen Euroopassa. Kyllä, ehdottomasti. Meillä edelleen lainoitus haetaan hyvin pitkälle pankeista, kun taas sitten Yhdysvalloissa se on enemmän esimerkiksi tämmöisten investointirahastojen, kasvurahastojen varassa. Ja tämä on sellaista, mitä komissiokin on yrittänyt nyt tässä tehdä. Eli meillä on uusi tämmöinen strategisten investointien rahasto, mikä nimenomaan pureutuu enemmän riskipitoisiin hankkeisiin ja vivuttaa sitten sitä kautta enemmän yksityistä rahaa niihin kriittisesti tärkeisiin aloihin, kuten energia, digimarkkinoihin, uusiutuvaan energiaan. Deutsche Bankista ollaan oltu kovin huolissaan ja myös muista italialaisista pankeista Euroopan unionissa. Mitä mieltä olet, onko tämä riittävä tämä meidän pankkien valvonta? Mä oon sitä mieltä, että meidän pankkien valvonta on tällä hetkellä riittävää. Suomalaisella veronmaksajalla ei ole hätää. Sijoittajavastuuta on lisätty ja mä uskon, että me ollaan tässä kohtaa menty hyvään suuntaan pankkiunionin kehittämisessä. Sitten myös semmoinen mielenkiintoinen asia, että suomalaisena olet sitä mieltä, että EU-maataloustuet pitäisi lakkauttaa. No, tämä on aika rajusti sanoa, että EU-maataloustuet pitäisi lakkauttaa. Minä olen sitä mieltä, että me ei pitäisi enemmän miettiä meidän viljelijöitä. Tämä on hyvin raskasta heille se, että me kierrätetään käytännössä nämä tuet tuolta EUn kautta. On ihan äärimmäisen tärkeää, että me katsotaan EU-maatalousaluutta kokonaisuutena. Mutta se, että minä näkisin, että kansallisten tukien osuutta pitäisi kasvattaa ja tämä järjestelmä nimenomaan miettiä viljelijöiden kannalta niin, että suurin anti jää viljelijälle siitä omasta tehdystä työstä. Lakkauttaisitko sen tuen tuolta EU:lta? Minä aika paljon siirtäisin sitä takaisin kansalliselle tasolle ja minä vaihtaisin niin, että EU-tasolla lainotettaisiin enemmän kuin annettaisiin suoria tukia viljelijöille. Mietittäisiin järkevimmän kautta. No sitten olet myös EU:n liittovaltiokehityksen kannattaja ja nyt Brexitin ja muutenkin pullikoivien jäsenmaiden aikaan tämä ei ole hirveän suosittu ajatus. Minkälaista liittovaltiota kannatat? No hyvin pragmaattinen omassa EU-ajattelussani. Mun mielestä on järkevää tehdä sillä tasolla päätöksiä ja asioita, missä ne eniten meihin ihmisiin vaikuttaa positiivisella tavalla. Se, että EU:n ulkosuhde, talouspolitiikka, puolustuspolitiikka tehtäisiin EU-tasolla ja meitä ihmisiä ja meidän arkipäivää koskevat asiat tehtäisiin täällä Suomen ja maakuntien tasolla on ihan äärimmäisen tärkeää. Meillä on tästä konkreettisen esimerkin. Me yritän käydä itse joka kesä tuolla Yhdysvalloissa keskustelemassa, että miltä tämä manner näyttää sieltä puolelta. Ja edellisenä kesänä suurin viesti oli se, että te olette keskittynyt 6 kuukautta nyt tämän yhden saarivaltion talouden pelastamiseen. Samaan aikaan Ukrainan kriisi on päällä ja sieltä on irrotettu alue naapurimaalle. Mitä EU tekee? EUlla ei ole siinä toimivaltaa. Siellä meiltä neuvottelee Merkel, Hollande, Ranskasta. He eivät edusta meitä suomalaisia esimerkiksi. On ihan äärimmäisen tärkeää, että mietitään näitä ulko- ja turvallisuuspolitiikan ratkaisuja nimenomaan siltä kannalta, että koko EU tekee niitä päätöksiä. Eli ulko- ja turvallisuuspolitiikka EU-tasolle, mitä muuta? Talouspolitiikka, mikä tällä hetkellä hyvin pitkälle siellä myös on. Sisämarkkinoiden kehitystä kannattaa ehdottomasti katsoa Euroopan tasolta. Se, että Suomi toimii näillä 500 miljoonan ihmisen sisämarkkinoilla, on oikeasti meille suomalaisille ja meidän suomalaisille yrityksille äärimmäisen tärkeää. Sitten ihmisoikeusnäkökannalta tai rauhan näkökulmasta, jos EU:ta katsoo, niin vielä 10 vuotta sitten ajateltiin, että se on rauhanprojekti laajeneva, myös erittäin paljon ihmisoikeuksia esiin tuova yhteisö. Ja nyt tilanne on se, että EU on tavallaan pyrkii sulkemaan Syyrian pakolaiset ulkopuolelleen Turkkiin, joka on ihmisoikeuksia loukkaava maa. Ja sen rauhanprojektinkin suhteen on vähän niin ja näin ja tuntuu, että unioni vähän natisee liitoksista. Riittääkö sulla uskoa näihin asioihin ja EU:hun? Meidän pitää muistaa, että me ollaan EU. Me ollaan just sen näköinen, me rakennetaan tästä uniosta sen näköinen kuin me ihmiset ja minkälaisiin arvoihin me, muun muassa me suomalaiset, italialaiset, ranskalaiset ja slovakialaiset uskotaan. Ja tässä meidän on yhdessä taisteltava kasvavaa populismia vastaan, näytettävä se vastuullinen Eurooppa, arvojen Eurooppa, demokratia, tasa-arvo, ne arvot, mihin me uskotaan täällä. Ja meidän pitää miettiä tämä sitä kautta, että tämä on rauhanprojekti ja se meille myös täällä turvataan. Mikä on erittäin tärkeää on myös se, että Euroopan unionin pitää saada viestinsä paremmin läpi. Meidän pitää muistaa, että ei ole ainoastaan yksisuuntaista viestintää tuolta Brysselissä tänne päin. Ei ole olemassa EU:ta Brysselissä, vaan EU me. Ja me toivoisin tässä, että me pystyisi käymään vuorovaikutteista keskustelua yhä enemmän meidän kansalaisten kanssa. Miten käytännössä se onnistuisi paremmin? No minä annan tässä ihan käytännön esimerkin. Minä toivon, että minuun otetaan paljon enemmän yhteyttä myös Suomesta esimerkiksi. Minä toimin kaikissa sosiaalisen median kanavissa ja minä vastaan erittäin mielelläni kaikkiin ihan konkreettisiin kysymyksiin. Tervetuloa Brysseliin. No niin. Olet ollut teini-ikäisestä asti mukana politiikassa, tehnyt asepalveluksen ilmavoimissa, sitten ollut muun muassa Petteri Orpon eduskunta-avustajana, että olet edennyt erittäin päämäärätietoisesti paikasta seuraavaan. Mihin pyrit nyt? Mitä seuraavaksi? Minun suurin
toive, unelma ja se, mitä kohti mieteen töitä, on yhtenäisemmän Euroopan puolesta. Se, miten se tie sinne johtaa, niin se on hyvin monipolkunen. Ja mulle on äärimmäisen tärkeää, että mie en tee tätä yksin, vaan yhdessä ihmisten kanssa, ketkä uskoo myös tähän yhtenäiseen Eurooppaan. Me on tällä hetkellä ehdottomasti unelmatyössäni ja mä oon valmis tekemään töitä kovasti sen puolesta, että EU on yhtenäisempi. Vieläkö haluat Euroopan parlamentin jäseneksi seuraavissa vaaleissa vai onko tuo työpaikka nyt se, missä pysyt? No kyllä politiikka on se, mikä muuta ehdottomasti vie, että toivottavasti että on mahdollisuus. Että Eurovaaleissa ehkä nähdään. Ehkä nähdään. Kiitoksia. Kiitoksia.